Olen saanut monesti kritiikkiä siitä, että esimerkiksi jaan ihmisistä kuvan kaappauksia, jossa sitten on heidän nimensä mukana ja tässä yhteydessä usein en tägää näitä yksilöitä esimerkiksi noihin videoiden hakutuloksiin tai heille itselleen muutenkaan. Ja aina välistä sitten joku on löytänyt näitä videoita ja hän sitten kyselee minulta esimerkiksi sellaisia kysymyksiä, että miksi julkaisit tuon kuvan kaappauksen, ja niihin se vastaus on aika valitettavankin usein se, että miksi koirat nuolevat haaruksiaan. Mutta tästä aiheesta saa irti verevää ja mielenkiintoista asiaa esimerkiksi koulukiusaamisnäkökulmasta. Ja siihen ehkä hyvä työkalu on se, että pääsee hypähtämään oman itsen ulkopuolelle. Ja itselleni tällainen mahdollisuus tuli, kun Tuomas Embuske ja Dimmu olivat Twitter-riidoissa. Aiheesta tehtiin oikein Wikipedia-artikkeli. Sitä oli kivaa seurata sitä Dimmun ja Embusken välistä vääntämistä, koska kykenin ymmärtämään molemmat näkökulmat tässä asiassa. Embuske nosti esiin Dimmun siitä, että moni on haukkunut Dimmua. Ja sitten kun me mietitään, mikä siinä oli moitittavaa, niin se oli se, että Dimmu kuvaa vanhoja kuvan kaappauksia, jotka kaikki ei ole edes ilkeässä sävyssä jaettu, ja osa on. Osa niistä on sitten hyvinkin räväköitä, mutta Embuske ei pitänyt siitä, että hän jakaa kuvan kaappauksia, jossa ei tägästä ihmistä mukaan siihen kyseiseen viestiin, ja hän näki tämän selän takana pahana puhumisena, ja hän näki tämän koulukiusaamisen. Samanaikaisesti itse olen taas sitten hyvinkin Dimmun kaltainen hahmo, eli jaan mielelläni erilaisia kuvan kaappauksia ja sitten niissä on nimet ja muut mukana. Ja minä olen nähnyt, että tämä on nimenomaan lähempänä koulukiusaajien paljastamista. Ja sitten kun Embuske, jolla on tosi paljon Twitter-seuraajia, niin ajoi Dimmun taakse aika paljon vihasta porukkaa ja siihen suuntaan meni hirveästi porukkaa. Se on vähän tällainen maalittamisen maku, vaikka en nyt suoraan maalittamisesta tässä yhteydessä kyllä kehtaa sanoa, niin siinä tavallaan mentiin sitten suoraan keskustelemaan, ja se Embuske näki, että tämä on se tapa, miten kiusaajia vastaan täytyy suoraan mennä. Ja mä kykenen ymmärtämään tosiaan sen, että Embuske näkee, että tässä on tämmöistä samanlaisuutta koulukiusaamisen kanssa, niin kuin onkin. Et jos me niinku halutaan miettiä, että miten esimerkiksi joku Ben Shapiro, joka huutaa cringe-kompilaatioita, niin jos sä ymmärrät, että miten se ei ole asiallista, niin sä voit ymmärtää, minkä takia tämmöinen kuvan kaappausten jakaminen sellaisenaan saattaa olla ongelmallinen vähintään jossain kontekstissa. Ja samoin Embuske näkee, että kiusaamiseen on puututtava, mikä on harvinainen näkökulma. Useimmat tyytyvät vain paheksumaan ja signaloimaan omia arvojaan, että minä en kiusaa enkä hyväksy sitä, mutta se asialle jonkun tekeminen uupuu sit sitäkin voimakkaammin. Ja tietenkin sit, jos jakaa jonkun Dimmun nimeä, niin no, siitä ottaa kuvan kaappauksia ja jakaa niitä, koska niinhän se itsekin tekee. Et siinä on aika vaikea tulla valittaa sen jälkeen. Ja nämä on tietysti tosi mutkikkaita kysymyksiä siinä mielessä, että tässä on selvästi Embuskel tällainen näkökulma tähän asiaan. Mä itse taas näen, että tämmöinen Embusken tyylinen kiusaaminen, niin se on vähän niin kuin tämmöistä heikkoja naismaista, ja tässä mä nyt en käytä sitä väheksyvässä kontekstissa, vaikka se sellaiseksi saatetaan lukea. Eli mä näen, että semmoinen tyypillinen tyttöjen tapa kiusata on ollut se, että tehdään semmoista sosiaalista eristämistä, jossa sitten puhutaan selän takana pahaan. Ja mä näen, että tämmöinen naismainen kiusaaminen on erittäin tyypillistä myöskin uskonnollisille järjestöille, jotka sitten hyvin monesti harrastaa tämmöistä, sanotaanko, hienovaraista savustamista. Ja ne on tosi pahoja. Että jos sä mietit, että miten kauheata se on se, että jos esimerkiksi sä luovut Jehovan todistajuudesta ja susta tulee niin sanottu luopio, niin sit sun sukulainen ja perhe, ne ei puhu sulle enää, ja sit ne vaan puhuu susta selän takana pahaa, kun sä oot sellainen luopio. Niin sehän on repivä. Ja siinä mielessä mä ymmärrän täysin, että minkä takia Embuske paheksuu sitä, mutta samalla tavalla mä näen sen, että se
hänen tapansa mennä niin sanotusti suoraan länkyttämään, niin se on myöskin paitsi kiusaamista vastaan käymistä, niin myös toisenlaista kiusaamista. Ja ainakin itse mä voin ihan suoraan sanoa, että se normaali tapa, mitä mä itse koin kiusaamista, niin se ei ole ollut se eristäminen, vaan se on ollut sit just sitä, että työnnetään johonkin hemmetin hiekkasaaviin, jossa on soraa ja istutaan siinä päällä ja litistetään sinne ja niin kuin sidotaan paaluja, hypitään ympärillä ja potkitaan ja niin kuin tämmöistä, mikä on sitten just sitä, että piiritetään ja lällätetään, mikä siis niin kuin on se, mitä Dimmulle kävi tässä kiistassa. Että hänelle tuli hirveän paljon vihasta palautetta ja tässä kiinnostavaa oli se, että Embuske oli silleen, että jos hänelle ollaan vihaisia, niin älä seuraa, mitä hän sanoo. Mutta se pääongelma saattoi olla se, että Dimmu sai vähän niin kuin virtaa vihaisia ihmisiä hänen suuntansa. Ja jos tarvii miettiä, että miten tällainen on kiusaamista, niin ei meidän tarvii mennä kuin Alex Jonesiin, joka niin sanotusti suoraan astui kiusaajan vastaan väittämällä Sandy Hook-ihmisistä ties mitä ja ajamalla ihmisiä niiden suuntaan. Ja tämä tämmöinen maalittaminen on sitten toisenlaista toimintaa, jossa nimenomaan rakennetaan se piiri lällättämään siihen ympärille, joka on vähän limittäistä, mutta kuitenkin aika erilaista kuin se, että sut eristetään sosiaalisesti ja susta puhutaan selän takana paha. Ja se, mitä mä itse opin, niin on se, että esimerkiksi sen uskonnollisen väkivallan kohdallahan niin iso ongelma oli tavallaan se, että esimerkiksi Järvenpää seurakunta ei voinut tehdä mitään, koska ei ollut todisteita. Et siellä oli kyllä ihmisiä, kävin puhumassa niistä, mutta kun ei tavallaan ole mitään kännyköitä siihen aikaan ollut eikä voinut nauhoittaa, niin niistä ei tavallaan saa poliisiaineistoja ja muuta vastaan. Ja mä opin siinä vaiheessa jo hyvin nuorena iällä sen, että jos jostain voidaan ottaa todisteita, niin ne otetaan. Ja jos siinä menee maine, että sanoo jotain, niin kannattaisiko jättää sanomatta ja näin edespäin. Eli siinä näkyy se, että se semmoinen dimmumainen käytös on reagointia toisenlaiseen koulukiusaamiseen. Ja me voidaan niin kuin ymmärtää se, että joku Embuske, niin hänelle asiat on vain mielipideeroja ja sananvapauskysymys. Mä niin kuin näen taas sitten, että jos sä esität esimerkiksi valeita tuoreista rikostapahtumista ja yrität liestoa siihen muukalaisvihaa vailla faktoja, niin se on jotain vähän muuta kuin erimielisyys perustavissa poliittisissa näkemyksissä. Ja tässä tavallaan näkyy se, että Embuske tosi vahvasti haluaa olla kaikkien kaveri, ja hän ei tykkää semmoisesta kränästä. Ja se on ihan kaunis piirre hänessä, mutta tässä samalla muistuu se, että se semmoisen absoluuttisen suvaitsevaisuuden ongelma on nimenomaan se Popperin huomio. Että tavallaan se suvaitsevaisuuden paradoksi nousee sieltä, että jos sä oot suvaitsevainen suvaitsemattomille, niin tuhohan siitä tulee. Ja se kysymys on oikeasti aika tärkeä. Ja jos ei sitä Nasu muuten ymmärrä, niin Nasu ymmärtää sen viimeistään siinä vaiheessa, kun muistutetaan, että Nasuilla on semmoinen peruskertomus islamisaatiosta, missä tämmöinen sekulaari arvotyhjiä kulttuuri on heikko. Ja koska se on heikko, niin sitten voi joku tämmöinen voimakas islam aggressiivisesti tulla ja voittaa, koska se sananvapausasia vaan hymistelee ja suvaitsee, ja sitten ne suvaitsee niitä suvaitsemattomia, ja se on ongelma, koska siitä seuraa islamisaatio, eikä se, että kaikki mielipiteet on vapaita. Se on sitä, että jos sä oot tota mieltä, niin sä olet ymmärtänyt, että miksi Popper oli oikeassa. Ja mä ymmärrän niin kuin molemmat puolet tässä aika hyvin, ja siinä mielessä muistuttaisin, että on aika monia hemmetin hyviä syitä sille, miksi ottaa ruudun kaappaukset talteen, koska niitä ensinnäkin poistetaan tosi monesti näiden kriisien alla, että jostain tulee kakkaa, niin se katoaa. Että näitä tämmöisiä tiettyjä hävinneitä twiittejä on tässä viime aikoina nähty esimerkiksi persujen puolella, että ne ei tavallaan halua kantaa vastuuta, että ne haluaa huutaa ja sitten ne ei halua missään vaiheessa joutua siitä minkäännäköisiin reagointeihin, mikä muistuu esimerkiksi siitä, että silloin kun puukotettiin tämä Dan Koivulaakso, niin silloin oli tosi paljon näitä false flag-teorioita, kaikki nahkamäät ja muut jakeli niitä, mutta nyt ne on semmosia, että ne kyseiset blogikirjoitukset näyttää 404, koska ne on poistanut ne, koska ne ei halua tavallaan vastata siitä, että ne on tehnyt Alex Jonesit jossain vaiheessa. Ja sen takia ne kuvankaappaukset on kultaan arvoisia.
Ja sitten lisäksi täytyy muistaa, jos sä esimerkiksi kritisoit äärioikeistoa, niin se ei ole välttämättä se, että sä et tykkää siitä, että ne kritisoi sua, vaan se saattaa olla se, että siinä on kasvanut riski, että ne tulee hakkaamaan sut, koska sä oot paljastanut jotain totuuksia. Ja tässä mielessä mä näen, että tässä on tämmöinen journalistinen ulottuvuus, jossa ehkä vähän enemmän pitäisi antaa sille lähteelle tilaa kyllä, että jos ollaan journalisteja, niin silloin sun tavallaan ehkä voi olla asiallisempaa tägätä se tyyppi mukaan siihen. Mutta sitten, jos sä teet esimerkiksi akateemista tutkimusta tai argumentoit, tai vaan todistat, että tämä on sanonut tällaisen asian. Jos se on se konteksti, niin siinä vaiheessahan se kuvankaappaus on ihan asiallinen. Ja mä tavallaan ymmärrän, että tämä on tosi vaikea asia, ja tässä on tosi isoja tällaisia psykologisia eroja, ja tosi moni vanhempi ihminen näkee, että on tosi kohteliasta, että ne mainitaan nimeltä ja ne vedetään mukaan siihen, että toimitaan rehellisesti niin kuin omalla nimellä ja omalla kasvolla. Mutta sitten samanaikaisesti mä näen, että se lähteistäminen on ihan vastaavasti ihan validi näkökulma. Ja mä koen, että sä voit kiusata ihmisiä nimenomaan sellaisella tönimisringillä just sillä, että sä tägäät sitä ihmistä joka asiaa. Ja mä itsehän on semmoinen, jos Facebookissa joku mut tägää ja siihen ei ole hyvää syytä, niin mä annan sille ihmiselle huutia siitä. Koska mä en halua, että mun aikaani viedään kaiken näköisiin erimielisyyksiin. Mulla on suunnilleen käsitys siitä, että mitä ihmiset musta on mieltä. Googlailen joskus itseäni. Eikä mulla mitään sellaista niin kuin yllätystä siinä ole. Ja suoraan sanoen, aika monesti mä symppaan ja ymmärränkin, että ihmisillä on sellainen mielipide, kun mulla on, musta on, että oma semmoinen tuittu pää, että se niin kuin kuuluu asiaan. Ja tavallaan, että mulla tarvii vaivata sillä mielipiteellä. Et ärsyttävämpää se on ehkä silloin, että jos sä keskustelet jostain asiasta A ja sitten joku äärioikeistopelle tai trollioikeistolainen vetää sun nimen ja vanhan tekstin siihen yhteyteen, vaikka se siihen mitenkään liity, vaan sen takia, että sä silloin aikana teit sen video, missä sä kehotit trollioikeistoa syömään paskaa, mikä on silleen, joo se tapahtui, koska mä olin silloin tosi vihanen, koska trollioikeisto vinoili mulle just siinä, siinä oli sellainen tuore sosiaalinen skisma, josta se syntyi vähän tunnereaktiona, ja sitä paitsi mä oon ylpeä niistä. Kyllä mä seison mun sanomisten takana aina. Ja tässä tavallaan on sekin, että jos mut saisi tuollaisella sosiaalisella ja väkivallan paineella muuttamaan mieltä tuollaisissa asioissa, niin mä olisin kristitty siinä vaiheessa. Ja kuten mun vlogin pitkäaikaiset seuraajat tietää, niin monenlaisia juttuja musta voi sanoa ja kaikkea mä taivun. Että ties minkä näköisiä alhaisuuksia mä taivun, mutta ei musta nyt sentään kristittyä saa tekemälläkään.